Tiedätkö Sale, mä kävelin tänään tuolla Moskovan kaduilla ja mä katsoin sitä upeeta jengiä, joka siellä pyörii ja mulle tuli mieleen 3 pointtia. Ensinnäkin Venäjä on Suomen naapuri ja naapurille pitää voida vähän ilta 10 jälkeen patterin koputtaa. Toiseksi, me ei koskaan päästä NATOon, jos Venäjä ei hyökkää Suomen kimppuun. Ja viimeiseksi, Suomi ei oo yksin. Mutta kuka tässä tilanteessa on yksin? Putin. Hän on yksin. Oi voi, minua koko lailla tämä kaikki hirvittää. Mutta minä kyllä tuen sinua, Alex, sinun pyrkimyksissäsi, sinä kun edustat tällaista uudenlaista ADHD-johtamista. Arvoisat vieraat, ystävät, toverit. Minä olen Svetlana Rönkkö, teidän kaksipassinen tulkkinne tässä vähän kiusallisessa poliittisessa tilanteessa. Toivotetaan tervetulleeksi Venäjän federaation presidentti Vladimir Putin. Tämä oli huono idea. Teeskennellään kuollutta, kunnes se menee pois. Sale, hän on hemmo, me ollaan hemmoja, ei ole mitään hätää. Presidentti Putin, voiko mä sanoa Vladimir? Me tehtiin sinun kaupat Sotsissa. Okei, Dimi, eli tosiaan... Ei Dimi. Vladibebe, olisiko? Ei. Mites Vladster, jos mä menen sille? Ei. V-mies. Ei. 3 pointtia, V-miekkonen. Ukrainaan ei ole jees pommittaa. Huono fiilis kiovalaisilla, huono fiilis maailmalla, moskovalaiset ei saa juustoa, kaikki häviää. Vai mitä, Sale? Please, juostaan. Sitten tää sananvapaustilanne, lehdistön vapaus. Jos ei ole lehtiä, millä sytytetään saunakiuas? Ja sitten kolmanneksi, nämä meidän ilmatilaloukkaukset. Ne ei tuntunut meistä kivalta. Eikä ne varmaan tuntunut kivalta teistäkään. Mitä sanoo Sale? Niin, niistä ilmatilaloukkauksista. Toki sen ymmärtää, että niitä silloin tällöin pääsee lirahtamaan, mutta että ei nyt kuitenkaan siitä ihan tapa muodostuisi. Tai voi siitä toki tapaakin muodostua, mutta jos nyt kuitenkin sitten sovittaisiin, että ei nyt ihan kuukausittain. Ja toki niitä voi kuukausittainkin tulla. Että jos sovitaan vaikka, että aina torstaisin ja lauantai-iltaisin saunan jälkeen siellä kivasti lentelette. Ja Herra Jumala, miten voi pienen ihmisen katsoa noin piinaava. Se on opetellut sitä. Kokkebeessa. Vladimir haluaa sanoa, että ihmisellä, joka voittaa aikuisen tiikerin painissa, ei ole mitään salattavaa. Venäjä ei pommita Ukrainaa, Venäjä ei edes tiedä, mikä Ukraina on. He eivät ole edes kuulleet siitä. Vladimir lisäisi vielä, että Venäjällä lehdistö on hyvin vapaa, kaikki 2 lehteä. Kyllä, mitä tulee ilmatilaloukkauksiin, se on mahdotonta, koska Venäjällä A, ei ole lentokoneita ja B, ilmatilalla ei ole tunteita. Riittääkö tämä? Joo, tää on aika hyvä, kyllä mä tän ottaisin. Ilman muuta tää kuulostaa hyvältä. Hyvä meininki. Mennään tällä. Mennään.
Oi voi. Alex, ketkä on vielä meitäkin pienempiä? Eestiläiset. Mennään kiusaamaan niitä.